Se on moro! Valitettavasti en pääse Yhdysvaltain reissun vuoksi kesän avaukseen, mutta lähetän teille kaikille näin videotervehdyksen. Kukkaispormasterin pesti on minulle kunnia-asia. On hienoa olla tällainen Tampereen symbolihenkilö tämän kesän ajan. Ja tulen tekemään keikkoja muun muassa senioreille ja laulamaan känkkäränkkää myös lapsille. Mitä Tampere ja tamperelaisuus minulle on? Se on tämä Pispala koti. Se on Näsijärvi. Jo 40 vuotta olen moottorivenellyt Nässyllä. Tampere on puistot, Pyynikki. Tampere on Tappara ja Ilves. Kaikki hienot teatterit. Tampere-talo, yliopistot, monet musiikkiklubit. Meillähän on paljon aktiivisempi musiikkiskele Tampereella kuin Stadissa. Ja tietysti Tampere on Manse Rock, jota aikoinaan Juisen johdolla olimme luomassa ja nyt nuoremmat sitten sitä jatkavat. Olen asunut Tampereella kohta 50 vuotta, siitä toki pari vuotta välillä Helsingissä, mutta silloinkin palasin takaisin Manseen. Tamperelaisuus, se on dynaamisuutta, eteenpäin menoa, se on kehitystä, myös teeskentelemättömyyttä ja jonkinlaista vaatimattomuuttakin. Mitä ne nyt luulee olevansa? Älä nyt ala isotteleen. Se on tamperelaisuutta. Hyvää kukkaiskesää kaikille. Tässä kappale, jonka olen tehnyt yhdessä Manchesterin rap-ryhmän kanssa. Porti koskaan mene ei kiinni, yön älkä loppuu vakoon, kun ei riitä tipi-tipi-ti. Täällä nupit kääntyy kakkoon, Tammerkosken sillalla raikaa lauluni. Tampere, helmimesta, rakkain kaupunki.